Tämä on Kajaanin kaupunginteatterin Taidetta ei tervaa podcast. Tervetuloa mukaan. Minä olen Lankisen Elsa ja keskustelen tässä podcastissa vierailevien taiteilijoiden ja tutkijoiden kanssa ekologisesta jälleenrakennuksesta, taiteesta, Kainuusta ja muutoksesta. Podcast on osa Oulu 2026 Euroopan kulttuuripääkaupunki juhlavuoden ohjelmaa. No hei, tästä alkaa Taidetta ei tervaa podcastin ensimmäinen jakso. Me ollaan parhaillaan Kajaanin kaupunginteatterin Sissilinnan studiossa ja täällä on minun kanssani tutkija Karoliina Lummaa. Tervetuloa Karoliina. Kiitoksia, moi. Mukava, että oot täällä. Mä ihan alkuun voisin pikkusen taustottaa, että mistä tässä podcastissa on kysymys. Mä oon tosiaan Elsa Lankinen ja mä oon työskennellyt loppuvuodesta 2024 Kajaanin kaupunginteatterilla Taidetta ei tervaa alueellinen esittävä taide ekologisena jälleenrakentajana hankkeessa. Tämä hanke on osa Oulu 2026 Euroopan kulttuuripääkaupunki juhlavuotta ja tässä työssä mä oon keskittynyt pohtimaan ekologisen jälleenrakennuksen kysymyksiä yhdessä taiteilijoiden, taidealan opiskelijoiden, tutkijoiden ja aktivistien kanssa. Eli mitä konkreettisesti ekologinen jälleenrakennus ja kestävyysmurros täällä Kainuussa tarkoittaa? Millainen kulttuurinen muutos siihen liittyy ja sitten mikä voi olla taiteen ja meidän taiteilijoiden rooli osana tätä isoa murrosta? Mehän eletään tätä ekokriisiaikaa, jossa maailma on tosi monin tavoin kriisiytynyt. Ilmastonmuutos ja monimuotoisuuskato uhkaa aika lailla kaikkea elävää. No, me ei enää tervata veneitämme pysyäksemme pinnalla tai saadaksemme leipää pöytään, mutta voisiko taide tässä ajassa olla osa sitä isoa muutosta, sitä ekologista jälleenrakennusta, jonka todella tulisi tapahtua, jotta tämä meidän kotiplaneetta säilyy elinkelpoisena myös tuleville sukupolville ja kaikille niille muille elollisille, keiden kanssa me tätä maailmaa ja eloa jaetaan. Tämän podcastin tarkoitus on avata näitä kysymyksiä, joiden parissa me ollaan täällä Kainuussa tämän projektin aikana oltu ja kutsua kuulijoita mukaan tähän yhteiseen ajatteluun, toivottavasti myös löytämään uusia näkökulmia ja tapoja toimia. Tämä ekokriisin kysymys on niin valtava ja siihen ei ole helppoja ratkaisuja. Ja sitten samaan aikaan me tarvitaan tosi monenlaista tietoa, osaamista ja ennen kaikkea toimijuutta. Tämän koko Taidetta ei tervaa projektin ajattelu ja se teoreettinen pohja nojaa hyvin pitkälti monitieteisen BIOS-tutkimusyksikön työhön. BIOS on luonut koko tämän ekologisen jälleenrakennuksen käsitteen osaksi suomalaista keskustelua ja juuri sen takia on tosi hienoa, että sinä Karoliina Lummaa BIOksesta olet mukana tässä ensimmäisessä jaksossa. Sitä, miten terva tähän kaikkeen liittyy, niin puhutaan siitä tulevissa jaksoissa tarkemmin, mutta tänään meidän tarkoitus on keskittyä ekologisen jälleenrakennuksen käsitteeseen ja taiteen mahdollisuuksiin osana kestävyysmurrosta. Ensimmäiseksi mä Karoliina haluaisin kysyä sulta, että miten sinä olet päätynyt näiden kysymysten äärelle ja vielä tarkemmin humanistiseen ympäristötutkimukseen ja ekokriittiseen kirjallisuuden tutkimukseen? Joo, mun tausta on tosiaan kirjallisuuden tutkimuksessa. Mä tutkin pitkään suomalaista linturunoutta ja ne ympäristökysymykset tuli oikeastaan sen linturunoudenkin myötä mun työpöydälle sen takia, että suomalaisessa linturunoudessa nyt ne kaikenlaiset metsien hakkuuseen ja ympäristömyrkkyihin ja tämän tyyppisiin teemoihin liittyvät aiheet tuli keskeisiksi 1970-luvulla, joka oli se mun aineisto. Ja tuntuu jotenkin siltä, että kulttuurin tutkimuksessa ja taiteen tutkimuksessakin oikeastaan tämän viimeisen 10-15 vuoden aikana niistä ympäristökysymyksistä ja ympäristöhuolista on puhuttu yhä enemmän. Ja oikeastaan
humanistisessa tutkimuksessa ei oikein enää ole semmoista aluetta, tai alaa, missä ne ympäristöongelmat ei jollain tavalla näkyisi, koska ne on niin valtavan suuria ongelmia. Mutta lyhyesti sanoen, niin linturunous toi mut niihin ympäristökysymyksiin. No sä tällä hetkellä työskentelet muun muassa Bioksessa, niin kertoisit sä lyhyesti, että mikä on BIOS-tutkimusyksikkö? Joo, se on semmoinen, sanotaan itsenäinen tutkimusyksikkö, mikä tarkoittaa sitä, että me ei olla minkään yliopiston alasena, vaan meillä on ihan oma semmoinen pieni noin 10 tutkijan porukka ja Helsingissä tehdään sellaista suomalaiseen yhteiskuntaan ja suomalaisen yhteiskunnan kysymyksiin fokusoivaa tutkimusta. Että totta kai ympäristökysymykset tai luonnonvarojen käyttöön tai energiaan liittyvät kysymykset on nykyään ihan maailmanlaajuisia, mutta meillä on kuitenkin keskiössä se suomalaisen yhteiskunnan muuttaminen ekologisesti kestävämmäksi. Että oikeastaan se ekologisen jälleenrakennuksen käsite, mikä tuossa jo tulikin esiin, niin se tarkoittaa sitä, että pyritään muuttamaan kaikki suomalaisen yhteiskunnan toiminnan osa-alueet, jos puhutaan liikkumisesta tai energiasta tai ruuasta tai asumisesta tai muista tämmöisistä isoista vaikkapa tuotannon ja kulutuksen kysymyksistä, niin se koko paletti pitäisi saada muutettua sellaiseen asentoon, jossa se tapahtuisi, kaikki kulutus tapahtuisi maapallon rajoissa ja luovuttaisi fossiilisten käyttämisestä. Ja tieteellinen tutkimus siinä on tietysti sillä tavalla ison haasteen edessä, että ne kysymykset liittyy myöskin hyvin paljon teknologioihin tai sitten talouteen ja siihen, miten taloutta hoidetaan, miten talouspolitiikkaa tehdään ja sitten toisaalta myöskin ne kysymykset on kulttuurisia ja se kulttuurinen kysymys, sillä mä tarkoitan nyt yhtä lailla sitä, että miten me tavataan asioita tehdä, että mitkä on ne semmoiset meidän yleiset tavat ja arvostukset ja tottumukset ja ne toiminnan muodot, mutta sitten toisaalta se kulttuuri voi tarkoittaa myöskin enemmän semmoista taiteellista tai luovaa toimintaa ja sen takia, että nämä ekologisen jälleenrakennuksen kysymykset, miksi me nyt niitä ollaan päätetty nimittää, niin ne on niin moninaisia, niin sen takia tarvitaan hyvin monien alojen asiantuntijuutta, että meillä on sitten töissä ihmisiä, jotka ymmärtää sitä taloutta ja sitten ymmärtävät historiaa ja luonnontiedettä ja sitten näitä kulttuurisempia puolia ja näin. Joo, mun mielestä tässä on ollut hienoa tässä ekologisen jälleenrakennuksen aloitteessa just se, että se niinku ymmärtää jotenkin tai ottaa huomioon tämän, tämän niinku paikan ja maaperän ja kulttuurisen historian myös, missä suomalaisessa kulttuurissa eletään. Ja mä oon ymmärtänyt myös, että kyllähän sen niin kuin ne jälleenrakennuksen ratkaisut täytyy olla myös paikallisia. Ja vaikka kun me katsotaan energiakysymyksiä ja luonnonvarojen käyttöä, niin kysymykset vaikka täällä Kainuussa on erilaisia kuin ne on pääkaupunkiseudulla. Kyllä. Joo, oikeastaan se, että minkä takia puhutaan jälleenrakentamisesta, niin se termi tulee tietysti ja tämä on kuulijoille varmasti paljon tutumpi tämä sotien jälkeinen jälleenrakennus, josta on Suomessa puhuttu 1950-luvulta eteenpäin. Suomalaista yhteiskuntaa jälleen rakennettiin. Puhutaan myöskin tästä pohjoismaisesta hyvinvointiyhteiskunnasta ja niistä rakenteista, että me nähdään, että me ollaan jälleen kerran tämmöisen tosi ison uuden rakennus- tai muutosprosessin kynnyksellä. Ja oikeastaan osittain sen kynnyksen yli jo astuneinakin, eli sitä jälleenrakentamista tapahtuu parhaillaan, kun mietitään, että millä tavalla energiaa voitaisiin tuottaa jotenkin muuten kuin fossiilisilla tai minkälaista se tulevaisuuden liikkuminen voisi olla, mikä ei
perustuisi enää niin paljon yksityisautoiluun tai minkä kaltaista olisi sellainen metsäteollisuus, joka ei enää perustuisi sellaiseen suurten puumassojen viljelyyn ja käyttämiseen, vaan olisi jotenkin ehkä metsiä säästävämpää ja semmoista niin kuin pidemmän jalostuksen ja sen myötä pidemmän tai suuremman arvon luovaa toimintaa, että siinä on tosi monta puolta ja silloin tietysti se paikallisuus tulee ihan ilman muuta esille, että semmoiset paikat, joissa on vaikkapa metsäteollisuuteen panostettu, niin siellä pitää nyt sitten miettiä jotain toisenlaisia toimintamuotoja. Joo, eli tämä niinku iso murros tai jälleenrakennus niinku prosessi, että se silleen läpileikkaa koko meidän yhteiskunnan rakenteet. Ja sitten jos ajattelen täältä niinku kulttuurin näkökulmasta, niin sen lisäksi, että niinku liikkumisen, asumisen ja ruoantuotannon infrastruktuurin niinku täytyy muuttua, niin sitten eikö kysymys on myös tosi paljon siitä, että miten me ajatellaan, että mikä on niinku hyvää ja merkityksellistä elämää? Joo, ja mikä on riittävää, mikä on se aika kauhea, hankala kysymys, mutta että sellaiseen ekologisesti kestävämpään elämään, niin siihen nyt liittyy tietysti myöskin sellaisia isoja haasteita, että jos tällä hetkellä kulutetaan liikaa, sitä kulutusta on pakko vähentää ja se on myöskin sitten kulttuurinen valinta, että mistä ehkä saavutetuista eduista ollaan valmiita luopumaan ja kulttuuriset näkökulmat totta kai, jos puhutaan tämmöisistä yleisistä tottumuksista, niin ne on yksi alue, mutta sitten toisaalta voi ajatella, että taide ja luovat alat voi olla sellaisia tavallaan koelaboratorioita tai semmoisia spekulaation ja kuvittelun ja neuvottelun alueita, missä voidaan ehkä ajatella sitten uusiksi, että mitä se hyvä elämä voisi olla. Ja yksi, mikä siihen ekologisen jälleenrakennuksen ideaan muuten liittyy myöskin, on kasvatuksen ja opetuksen ja koulutuksen kokonaisuus, että miten uusia sukupolvia koulitaan tai tuetaan tai kasvatetaan ja koulutetaan, minkälaisiin töihin koulutetaan ja millaiseen tekemiseen opetetaan, niin ne on sellaisia isoja haasteita ja ehkä tässä, kun puhutaan ekologisesta jälleenrakennuksesta ja sitten mä luettelen tässä näitä kaikkia haasteita ja puhun sitten tavallaan tämmöisellä niin kuin tutkijan äänellä tässä, niin haluan tuoda ehkä esille myöskin sen, että eihän näihin asioihin ole olemassa valmiita vastauksia juurikaan. Että meillä on tietynlaisia suuntalinjoja esimerkiksi siitä, että kulutusta täytyy vähentää ja fossiilisista energiamuodoista on luovuttava, mutta että hyvin paljon on semmoista, mikä pitää vaan ihan oikeasti keksiä tavallaan tai ajatella uusiksi ja rakentaa uusiksi ja se on hyvin monipolvinen ja aika pitkäkin prosessi, että se puhe, mitä on nykyään kuulee paljon puhuttavan resilienssistä, niin se on ehkä yksi aika tärkeä osa-alue tässä, että sitä semmoista epävarmuutta ja keskeneräisyyttä ja semmoista niin täytyy sietää ja jos ajatellaan koulutusta ja opetusta ja kasvatusta, niin sielläkin ehkä pitää ajatella niin, että semmoiselle epävarmuuden sietämiselle ja uuden keksimiselle, niin niille pitää löytyä enemmän tilaa. Jollain tavalla varmaan voidaan ajatella, että me eletään tällä hetkellä niin kuin fossiilikapitalismin raunioissa ja me aika lailla tiedetään se, että tämä nykyinen länsimainen elämäntapa ei ole kestävää, että planeetan rajat ei siihen yksinkertaisesti riitä ja maailma on monella tavalla tulessa jo tällä hetkellä. Kyllä. Niin tämän keskellä myös se, että se uudelleenajattelu on myös niin kuin toiveikas ja jollain tavalla myös niin kuin inspiroiva ajatus,
että jos ja kun halutaan ottaa tämä tilanne tosissaan ja löytää niitä ratkaisuja, niin luovuutta tarvitaan. Kyllä. Varmaan tarvitaan niitä uusia merkityksiä sille hyvälle ja mielekkäälle elämälle. Sitten mä ajattelen, että tarvitaan semmoista yhteyden kokemusta omiin tunteisiin, Kyllä. toisiin ihmisiin, Joo. toisiin lajeihin, luontoon meidän ympärillä. Että se sellainen niin kuin tämän kulutuskulttuurin niin kuin mukanaan tuoma myös niin kuin valtava kiire ja koko ajan lisää ja töitä enemmän ja ihmiset on tosi väsyneitä, niin sitten mitä jos se vastapainona siellä tulevaisuudessa niin kuin rakennetaankin kohti sellaista maailmaa ja arkea, jossa vähemmän riittää ja sitä kulutusta voi hyvillä mielin, kulutustaso laskee, jotta sitten voi tulla niin kuin lisää tilaa sellaiselle niin kuin yhteydelliselle ja luovalle elämälle ja hyvälle vuorovaikutukselle toisten olevien kanssa. Joo. Niin kyllä varmaan niin kuin näitä taitoja, ainakin näitä kuvittelun taitoja, niin taidealalta löytyy. Joo. Ja ehkä niitä paikkoja, missä voidaan niin kuin kokoontua niin kuin yhteisöjen kanssa yhteen pohtimaan, että mitä se olisi, koska niin kuin sanoit, että niitä niin kuin valmiita ratkaisuja ei ole, vaan sitä pitää myös niin kuin paikallisesti tutkia ja pohtia yhdessä uusiksi. Joo, tuossa tuli tosi monta hyvää ajatusta. Mä jotenkin itse olen ajatellut silleen, että se ekologinen jälleenrakennus voi olla, tästä voi ajatella semmoisena aika positiivisenakin ja semmoisena tulevaisuuden kannalta, jos ei nyt optimistisena, niin kuitenkin ainakin semmoisena toiveikkaana kehyksenä, että tällä hetkellä jotenkin, jos seuraa mediaa ja katsoo, mistä siellä puhutaan ja sitten tulee näitä uutisia siitä, kun on tutkittu nuorten ihmisten suhdetta tulevaisuuteen, niin se tuntuu olevan hyvin epävarma ja jopa pelokas se suhtautuminen tulevaisuuteen. Niin mä jotenkin itse ajattelen silleen, että jos me eletään nyt aika isossakin murroksessa suhteessa moneen eri asiaan, että maailmassa on tällä hetkellä aika monta palikkaa liikkeessä ja jonkinnäköistä uusia järjestyksiä rakentuu ja rakennetaan, niin mä itse lähtisin siitä, että tässä on myöskin hyvin paljon mahdollisuuksia, jos lähdetään tosiaan miettimään ennen kaikkea sitä, että mitä me halutaan ja mitä me jaksetaan ja mikä olisi semmoinen maailma, missä olisi hyvä olla, että semmoinen rahaa rahan vuoksi tai talouskasvua talouskasvun vuoksi tai militarismia militarismin vuoksi, että siihen mun käsittääkseni aika monetkin ihmiset alkaa olemaan jo loppu. Että se ei enää tunnu semmoiselta kauhean mielekkäämmältä, että voi olla, että mä elän jonkun asteisessa kuplassa, mutta silti tuntuu siltä, että kun ihan vaikka näitä isoja valtamedioitakin seuraa tai niiden uutisten sitä kommenttikenttiä ja keskustelua, niin ihmiset alkaa tosissaan olemaan aika väsyneitä ja etsimään vaihtoehtoja. Että mä haluaisin jotenkin nähdä ekologisen jälleenrakennuksen semmoisena vahvaa kansalaisyhteiskuntaa kutsuvana projektina, joka voisi lähteä alakohtaisesti monilla eri tavoilla miettimään, että mikä olisi kestävämpää, mitkä olisi niitä kestävämpiä ja mielekkäämpiä tapoja tehdä eri osa-alueiden asioita toisin. Että totta kai tässä on niin kuin monia kamppailuja tulossa, koska on olemassa niitä semmoisia ehkä aikaisempia tapoja, millä tietyt tahot on päässyt valtaan ja näin ja monesta asiasta on kysymys, mutta jotenkin tuntuu siltä, että tässä hetkessä tarvitaan myös semmoisia toiveikkaampia kehyksiä, joita mun mielestä sitten ekologinen jälleenrakennus on yksi semmoinen vaihtoehto. Mm. Ja ehkä nimenomaan semmoinen vaihtoehto niin kuin ajatella ja koetella sitä, että mitä se tulevaisuus voisi olla. Et siellähän, jos ajattelee ihan sitä BIOS-tutkimusyksikön vuonna 2019 julkaistua
verkossa olevaa aloitetta, joka nyt on suomen ja englannin kielellä siellä luettavissa, niin siellä muotoillaan tietynlaisia, siellä nostetaan tiettyjä tämmöisiä isoja asioita esille, jotka on energian ja luonnonvarojen kulutuksen kannalta tärkeitä, mutta kyllä mä ajattelen itse silleen, että se ekologinen jälleenrakennus on semmoinen isompi ja moninaisempi prosessi, johon liittyy varmasti paljon sellaista, mitä nyt ei tutkijat, jotka katsoo aina vain tietystä näkökulmasta, niin eivät sitä hahmota, mutta sitten se, että miten se voisi esimerkiksi just taiteen tekemisen kentällä tai luovilla aloilla, mitä se voisi tarkoittaa, niin se on tavallaan vaan kehys ja aloite ja lähtöpiste tai joku semmoinen ehdotus ja idea, josta voi lähteä miettimään eteenpäin. Ja te olette tosiaan vuonna 2019 julkaissut tämän aloitteen ja onhan tämä maailman muutos siitä vuodesta tähän hetkeen ollut aika hurjaa. On. Se on yksi sellainen asia, mitä mä jotenkin, siis se asia samaan aikaan on tosi hirvittävä, mutta se on myös tosi kiinnostava, että onko niin, että tämmöiset erilaiset yhteiskunnan eri osa-alueilla ja jos ajattelee jotain globaalia todellisuutta, niin eri alueilla tapahtuvat muutokset, miten ne niin kuin linkittyy toisiinsa ja yhdistyy toisiinsa ja miten ne ehkä kiihtyy koko ajan. Tämä on ehkä se, mitä mä tarkoitin tuossa aikaisemmin, kun mä sanoin, että asiat niin kuin tuntuu muuttuvan yhä nopeammin ja palikat hakee uusia paikkojansa, että se tuntuu ihan älyttömältä, että jotakin, mitä ajateltiin 6 vuotta sitten, on täysin vanhentunutta. Ja tuohon ehkä se, että joo, ehkä joitain yksityiskohtia on syytä ajatella uusiksi ja näin, mutta että eihän se iso tarve muutokselle ei ole poistunut mihinkään, vaan se on oikeastaan vaan entistäkin kiireellisempää ja tärkeämpää. Kyllä ja tavallaan vuosi vuoden perään niin kansainvälinen yhteisö ja yhteiskunnat niin kuin epäonnistuu ilmastonmuutoksen torjunnassa ja hillinnässä ja siihen sopeutumisessa myöskin Kyllä. hyvin pitkälti, että toimet ei millään tavalla vastaa niin kuin tilanteen vakavuutta ja ollaan jo aika kaukana Pariisin ilmastosopimuksen tavoitteista esimerkiksi, niin tavallaan, että tässä on tällainen niin kuin ihmisten globaali sarja epäonnistumisia takana ja sitten samaan aikaan, kun ehkä oma toivo tai luottamus niin kuin valtaa pitävien muutosvoimaan on heikentynyt, niin sitten semmoinen usko ja ehkä oma huomio myös sit sinne kansalaisyhteiskunnan suuntaan niin kuin vahvistuu koko ajan, että meillä voisi myös olla sellaista niin kuin yhteistä niin kuin paikallista ja myös laajempaa niin kuin kollektiivista pyrintöä kohti sitä muutosta ja niin kuin valmiutta niihin isoihinkin rakenteellisiin muutoksiin. Kyllä. Koska ainakin omassa elämässä se aiheuttaa valtavaa ristiriitaa tämä niin kuin, meidän elämäntapa suhteessa siihen tietoon, että kuinka kuluttava se on meidän planeettaa ajatellen. Mm. Ja se on tosi hyvä, että sä tuot sen hyvin suorasti esiin, että ilmastotyössä on epäonnistuttu ja siinä epäonnistutaan yhä uudestaan. Ja sitten jos siihen tuosit rinnalle vielä sen luonnon monimuotoisuuden tilanteen ja ne kaikki muut ympäristöongelmat ja uhkakuvat, mitä on ja mitkä on nopeasti realisoitumassa eri mittakaavoissa, niin jotenkin se muutoksen tarpeellisuus ja se kiireellisyys on sellainen asia, mikä tässä hetkessä ehkä uhkaa hukkua niiden muiden uhkakuvien alle, mitä meille medioissa ja elämässä koko ajan muotoutuu, että jotenkin mä itse näen niin, että nämä ympäristökysymykset pitäisi kuitenkin nostaa päällimmäiseksi, mikä on tällä hetkellä tosi vaikeaa, mutta monien ihmisten, mä oon ihan samaa mieltä
kuin sinä siinä, että näyttää siltä, että yksittäisten ihmisten kokemuksissa ja mielessä ne kuitenkin on paljon isompia kuin miltä ne näyttää, jos jotain lehdistöä seuraa. Kyllä. No me on nyt puhuttu tästä ekologisen jälleenrakennuksen niin kuin haasteesta ja mahdollisuuksista siitä, että se työ on sekä niin kuin purkamista että uudelleen rakentamista ja muovaamista ja jonkun aivan uuden niin kuin, pohtimista, mitä ei vielä ole olemassa. Ja että se on jo käynnissä yhteiskunnan osa-alueella, mutta ei siinä laajuudessa, kun pitäisi olla. No mikä sitten niinku kulttuuri ja taiteen voima tai mahdollisuus on? Sä oot sun tutkimustyössä myös näihin kysymyksiin niinku paneutunut. Joo, se mitä usein näkee esimerkiksi kulttuurisen kestävyysmurroksen tutkimuksessa, niin usein ajatus on se, että kun ympäristömuutokseen ja ympäristökriiseihin liittyy monenlaisia vaikeita tunteita, niin taiteen avulla on mahdollista ikään kuin käsitellä ja prosessoida niitä tunteita. Et se on yksi ulottuvuus, mutta taidetta tekemällä pystyy myöskin ehkä kuvittelemaan uusiksi ja pystyy ehkä rakentamaan semmoisia maailmoja tai semmoisia identiteettejä tai semmoisia tapoja olla ja kokea maailmaa ja suhteutua toisiin, ei pelkästään ihmisiin, vaan myöskin ei-inhimillisiin olentoihin, niin taide on tavallaan se alue, jossa tämä on kaikkein vapainta. Et se on vähän niin kuin, mä en tarkoita tätä nyt mitenkään väheksyvässä mielessä, kun mä sanon, että taide on aikuisten leikkiä, mutta se oikeasti on se alue ja se kenttä konkreettisesti ja ihan materiaalisesti, mutta myöskin niin kuin mielikuvia, ajatusten, ideoiden tasolla, että siellä voi kokeilla ja siellä voi myöskin käydä läpi niitä ihan hirveimpiä skenaarioita, niitä semmoisia maailmoja tai tapahtumakulkuja, joita ei missään nimessä haluta. Siellä voidaan näyttää, millainen on maailma esimerkiksi jonkun ydinsodan jäljiltä. Tai sitten yhtä hyvin siellä voidaan kuvitella jotain sellaisia hyvin utooppisia maailmoja, joista ei tavallaan työpaikoilla ehkä voi kahvihuoneessa tai kokouspöydissä puhua, mutta taiteen alueella niitä voi rakentaa ja niistä voi tehdä hyvin, hyvin moniaistisesti koettavia. Et siinä on ehkä se isoin potentiaali just siinä erilaisten vaihtoehtoisten maailmojen kuvittelussa ja konkretisoimisessa ja näin. Joo. Ja kyllä taide on tämän lisäksi se on niitä, että ne paikat, missä me tullaan niin kuin yhteisöinä yhteen aiheiden äärelle jotenkin niin kuin asettumaan ja pysähtymään, niin ne on aika harvassa meidän yhteiskunnassa niin tällä hetkellä. Niin kyllä taiteen äärellä on tavallaan luontaisesti se tila ja paikka olla, niin kuin elää ja hengittää yhdessä toisten ihmisten kanssa niiden teemojen äärellä. Kyllä. Sitten mä itse niin kuin taiteentekijänä pidän tätä niin kuin silleen, koen aika suurta vastuuta myös siitä, että jos ja kun mulla on se mahdollisuus valita, että minkälaisten teemojen äärellä mä työskentelen. Ja jollain tavalla se aika, mikä ihmisellä on, se mihin omaa aikaa käyttää ja mihin huomionsa kiinnittää, niin ehkä se on niin kuin isointa tavallaan arvokkainta resursseja, mitä pystyy niin kuin antamaan. Niin on kokenut sen sitä kautta myös niin kuin hyvin merkityksellisenä taiteen kautta sitten erilaisissa yhteyksissä ja erilaisissa yhteisöissä työskennellä näiden ekologisten kysymysten kanssa, että ne tavallaan sitten niiden painoarvo myös lisääntyy ja se yhteiskunnallinen keskustelu lisääntyy, kun me ajattelemme niitä ja me leikimme niillä, niin kuin sä kauniisti sanoit, ja luomme niitä tiloja tulla niin kuin yhteen. Joo, se on ihan totta. Ja sitten jos ajattelee ihan silleen oikein tosi yksinkertaisesti sitä, että mitä kaikkea maailmassa tapahtuu ja sitten sitä, että
mistä kaikesta puhutaan julkisessa tilassa, vaikkapa nyt eri medioissa, tai miten ihmiset yhdessä erilaisiin aiheisiin tarttuu. Mitä on niin kuin tavallaan ilmassa, millaisia asioita, mihin tarttua ja mistä puhua. Niin onhan se nyt aika karsea sellainen tilanne, jossa ikään kuin kaikki aiheet, mistä me voidaan yhdessä puhua tai mistä me medioista luetaan ja kuunnellaan, että jos ne kaikki aiheet liittyy vaan erilaisiin uhkakuviin tai ongelmiin, tai sitten jos niin kuin tietyt äänet tarjoaa meille sellaisia tulevaisuuskuvia, joissa kaikki hyvä liitetään esimerkiksi vaan siihen, että saadaan tehtyä lisää rahaa, tai että joku semmoinen niin kuin loistelias tavoiteltava tulevaisuuskuva on sellainen, jossa lähdetään esimerkiksi perustamaan jotain siirtokuntia maan ilmakehän ulkopuolelle. Tai luodaan jotain sellaisia tietynlaisia tekoälyyn vahvasti pohjaavia järjestelmiä, joissa kaikki luova toiminta ja ajattelu ja ongelmanratkaisu on ulkostettu jollekin teknisille järjestelmille ja mitä ihmiselle siinä enää sitten jää tehtävää. Et jos tämän tyyppisiä niin kuin aiheita on meillä paljon ympärillä, mutta sitten mitään semmoisia niin kuin ekologisesti ja sosiaalisesti jollain tavalla kestävämpiä. Siis mä puhun nyt tietysti vaan omasta näkökulmastani, mutta että jotenkin se erilaisten aiheiden tai mahdollisuuksien tai kysymysten esiin nostaminen on mun mielestä hirveän tärkeää. Ja taiteella on nimenomaan just se voima, että se pystyy siihen. Ja tässä ehkä tekee mieli myös nostaa vähän humanistisen tutkimuksen häntää sikäli, että jos se tieteellinen keskustelu on myöskin aika paljon nyt painottunut siihen semmoisiin tietynlaisiin teknologisiin uusiin mahdollisuuksiin tai siihen tekoälyyn tai sitten toisaalta puhutaan aivan tietynlaisesta taloustieteestä ja sen näkemyksistä, että miten tätä yhteistä maailmaa ja taloutta hoidetaan, niin ehkä humanistisen tutkimuksen on hyvä vähän niin kuin liittoutua tässä taiteiden kanssa ja tuoda esiin sitä, että ihmisillä on hyvin paljon muunkinlaisia tarpeita ja arvoja ja pyrkimyksiä kuvaan näitä tämmöisiä tietynlaisia taloudelliseen tai teknologiseen liittyviä, mitä meille nyt tulee joka paikasta ympäriltä. Että se semmoinen niin kuin vaihtoehdon ääni on tosi tärkeä. Vaihtoehdon ääni, joo. Tunnistan ton tosi hyvin. Ja kyllähän se yhteiskunnallinen keskustelu nyt että vaikka ne tulevaisuusskenaariot niin kuin pyörii aika lailla sen talouskasvun ympärillä, mutta niin kuin Bioski on kirjoittanut, että mikään talousjärjestelmä ei ole irrallinen maapallon kantokyvystä. Nimenomaan. Ja joo, kyllä meidän pitäisi osata myös puhua vaikka kohtuudesta ja elämän puolustamisesta ja kyllä. ihmisen niin kuin kytkeytyneistä, ihmisen hyvinvoinnin niin kuin hyvin voimakkaasta kytkeytymisestä luonnon hyvinvoinnin kanssa ja rauhasta ja kyllä. empatiasta. Niin, koska ne on niitä oikeasti tärkeitä asioita. Jollain tavalla se niin kuin fossiilikapitalismin myötä tämä niin kuin kokemus alkuperästä on kadonnut. Tätä mä oon ajatellut paljon. Että ihan konkreettisesti niin kuin tuotteiden ja se piilotettu öljyn kulku siellä asioiden alkuperässä on kadonnut, mutta myös semmoinen niin kuin henkinen yhteys siihen niin kuin alkuperän kysymykseen. Ehkä tämä myös liittyy siihen, että mikä on hyvä elämä, mikä on riittävää, mitkä asiat on oikeasti tärkeitä. Kyllä. Joo. Hei, meillä vielä tästä niin kuin paikallisuudesta suhteessa taiteeseen, niin Kainuussa on jotenkin
niin kuin muodostunut semmoinen niin kuin vahva osaaminen ja kulttuurikentän niin kuin halu myös niin kuin kytkeytyä aiheillaan ja teoksillaan niin kuin tähän paikalliseen niin kuin maaperään ja ilmastoon ja keskusteluun ja historiaan myöskin. Nyt vaikka viime vuonna Kajaanin kaupunginteatterin keräilijät käsitteli rajaseutujen elämää, mutta ei perinteisistä miehisistä asetelmista käsin, vaan kertoi vähän erilaisia näkökulmia. Sitten ensi vuonna, kun on Oulu 2026 juhlavuosi, niin ohjelmistossa on esitykset Ahma, Korpisoturi ja Tervantie, onko meillä suunnitelma. Ja nämä molemmat esitykset peilaa kainuulaista maisemaa tässä ekokriisiajassa jopa maailmanlopun kynnyksellä. Sitten Kajaanin niin kuin taiteen vapaalla kentällä niin Vaara-kollektiivi on tehnyt dokumenttiteatteria muun muassa Talvivaaran nykyisen Terrafamen kaivoksesta, suurpetokeskustelusta ja Kainuun metsäkiistoista. Ja kun mä ajattelen tätä niin kuin alueellisen esittävän taiteen kenttää täällä Kainuussa, niin mun kokemus on kyllä se, että näiden teatteriesitysten kautta voi avautua niin kuin hyvinkin vaikuttavia semmoisia kohtaamisen tiloja, jossa myös voidaan olla niiden aiheiden äärellä, jotka on polarisoituneita, joissa ei tarvitsekaan löytää konsensusta, mutta et voi silti niin kuin kokoontua jonkunlaiseen turvalliseen ilmapiiriin sinne niin kuin teoksen äärelle yhdessä keskustelemaan tai pohtimaan tai vaan niin kuin ajattelemaan, tuntemaan sen aiheen äärellä ja silleen sen niin kuin vaikutus voi yltää jopa niihin maankäytön poliittisiin kysymyksiin, joista sitten niin kuin näissä isoissa teemoissa niin kuin lopulta on kysymys. Joo, se on jotenkin aina kun joku tietty kysymys tai ongelma tai aihe kiinnitetään johonkin tiettyyn alueeseen, historiaan, johonkin tiettyyn paikkaan ja niihin esimerkkeihin, niin se antaa sellaisia aineksia. Ja sitten myös tämä niin kun tavallaan konkretisoi ja tekee näkyväksi sitä, että nämä niin kun valtavan suuret ekokriisin ja ekologisen jälleenrakennuksen kysymykset on sitten myös näitä maankäytön kysymyksiä ja sitä Kyllä. metsämaisemaa, mitä me katsotaan. Ja Kyllä. Hei, näihinkin liittyen, niin meillä oli lokakuussa täällä Kainuussa alueellinen esittävä taide ekologisena jälleenrakentajana kurssi. Se järjestettiin täällä Kajaanissa ja sitten Mustarindatalolla Hyrynsalmella. Siinä oli yhteistyössä Mustarindaseura, Taideyliopiston teatterikorkeakoulu ja Tampereen yliopiston teatteritaiteen tutkinto-ohjelma Näty. Ja tälle kurssille tuli opiskelijoita tuolta Teakista ja Tampereen Nätyltä. Sitten siellä oli paikallisia teatteriammattilaisia ja muita toimijoita. Ja me kokoonnuttiin 2 viikon ajaksi tämän porukan kanssa niin kuin tutkimaan sitä, että miten esittävän taiteen kontekstissa voidaan opettaa ja opetella ekologisen jälleenrakennuksen kysymyksiä. Ja sinä olit yhtenä opettajista pitämässä muutaman luennon ja osallistumassa tälle kurssille. Minkälainen kokemus se sulle oli tai mitä sulle jäi sieltä erityisesti mieleen? No, se oli tosi hauskaa. Se oli tosi hauskaa ja se oli jotenkin myöskin, siis mä olin tosi vaikuttunut niistä esittävän taiteen tekijöiden ja opiskelijoiden näkemyksistä ja valmiudesta ja jotenkin sellaisesta niin kuin heittäytymiskyvystä, että aletaan miettiä ihan konkreettisesti. Esimerkiksi kun näistä ympäristötunteista tulee itse jotenkin tutkimuksessa puhuneeksi hyvin sellaisella yleistävällä ja abstraktilla tasolla. Että sanoo, että no niin, nyt tähän ilmastonmuutokseen nyt liittyy näitä negatiivisia tunteita ja kaikkea, mutta sitten kun se tuodaan niin kuin sellaiseen tiettyyn kontekstiin, kun sitä aletaan miettimään ja kun niitä tunteita tosiaan siinä sitten yhdessä toisten kanssa kokee, niin se on jotenkin tosi vaikuttavaa, miten esittävä taide, mikä ei ole mulle siis mitenkään taidemuotona itselle ollut kovin tuttu, koska oma tausta on kirjallisuuden tutkimuksessa, joka on sitä yksin kansien välissä nyhertämistä, niin jotenkin se, että yhtäkkiä tehdään jotain sellaisia harjoituksia tai käsitellään jotain aihetta tai mennään metsään ja koetaan se joku aukea siellä, niin nehän on niin kuin ihan sellaisia mulle todella tärkeitä kokemuksia, että jotenkin siinä tulee semmoinen
tietynlainen, ei pelkästään paikallisuuden, vaan myöskin semmoisen jonkun niin kuin, sosiaalisen paikantumisen tai semmoisen yhteyden kautta avautuu jotenkin ihan eri lailla se koko kysymys. Että se oli tosi monellakin tavalla erittäin vaikuttava kurssi. Joo, me oltiin rakennettu se niin kuin 2 viikon työskentely sillä tavalla, että siellä oltiin niin kuin, välillä sen rationaalisen tiedon, vaikka sun luennon ja muiden asiantuntijoiden sellaisen niin kuin faktan ja rationaalisen ajattelun ja tämän tilannekatsauksen äärellä, mitä mekin on nyt tässä puhuttu. Ja sit sen rinnalla me tehtiin paljon kehollista työskentelyä ja keskusteluja ja oltiin metsässä ja vierailtiin myös datakeskustyömaan aidan takana. Se on yksi tämmöinen konkreettinen, niin kuin juuri nyt hyvin ajankohtainen ympäri Suomea, mutta erityisesti täällä Kajaanissa tällä hetkellä nämä datakeskukset, joita kiihtyvällä tahdilla rakennetaan, niin se on niin kuin yksi konkreettinen asia sitä energiamurrosta ja sitä yhteiskuntarakenteen murrosta ja sitä tavallaan ehkä mun näkökulmasta myös sitä kasvun lisäämistä, mikä on käynnissä. Me käytiin katsoa XTX Marketsin datakeskustyömaata, joka on vajaa 10 kilometriä tästä Kajaanin keskustasta. Sinne on rakenteilla algoritmiosakekauppaa tekevän XTX Marketsin datakeskuskompleksi, jonne on tulossa ainakin 2, mahdollisesti jopa 5 supertietokonetta, jotka sitten laskee tälle yritykselle ja sen asiakkaille niin algoritmiosakekauppaa täysin koneellistetusti. Me yritettiin saada sinne myös audienssia, mutta ei saatu vierailua, emme saaneet lupaa tai kutsua vierailuun, niin sitten me käytiin katsomassa sitä maisemaa ja sitä työmaata sieltä aidan takaa ja sitten sen jälkeen käveltiin siihen viereen, missä on sitten Pirunvaaran hakkuuhaalla oleva Kajaanin kaupungin omistama virkistysmetsä, niin se oli itselle ja myös monelle kurssilaiselle vaikuttavaa, että on sitten konkreettisesti sen niin kuin maiseman muutoksen äärellä. Kyllä. Sä vähän puhuit meille siellä kurssilla myös näistä datakeskuksista sosioteknisinä kokonaisuuksina ja komplekseina. Joo, niin. Se on, siis datakeskukset ei missään tapauksessa ole mulle mikään oma tutkimusaihe, vaan se oli sellainen asia, mihin mä perehdyin sitten ihan tämän kurssin puitteissa. Datakeskuksistahan ei ole olemassa vielä hirveän paljon tieteellistä tutkimusta. Et se on hyvin uusi alue tieteelle. Niitähän on muuten nyt ollut olemassa jo jonkun aikaa, että se ei ole mikään ihan uusi ilmiö, mutta se on nyt tullut Suomessa voimakkaasti esille. Ja se sosioteknisyys nyt liittyy semmoiseen asiaan, mikä oli mullekin aika uusi sikäli, että datakeskuksiahan nousee semmoisille paikoille, jossa on tavallaan usein nousee semmoisille paikoille, missä on valmista infraa, valmiita halleja tai ainakin valmista tilaa rakentaa. Ja ne nousee semmoisille paikoille, missä on se tieinfrastruktuuri, liikenneinfrastruktuuri valmiina ja semmoista voimakasta sähkönsiirtopotentiaalia tai tämmöistä verkosto olemassa. Että siellä on tavallaan ne semmoiset niin kuin materiaaliset ja tekniset ehdot täyttyy jo valmiiksi. Mutta se ei ole ainoastaan ei ole kysymys näistä, vaan kysymys on myöskin siitä, että ne nousee usein semmoisille paikoille, missä on jo valmiiksi osaamista, siis tämmöistä niin kuin ammattitaitoa tai muuta semmoista tavallaan teollista identiteettiä, semmoista työvoimaa tai muuta semmoista taustaa, johon tavallaan tämä datakeskus tulee semmoisena uutena teollisen tuotannon muotona, missä on aikaisemmin ollut vaikkapa selluteollisuutta, paperiteollisuutta tai jotakin tällaista. Kuten täällä Kajaanissa. Niin, että se on jotenkin silleen, että vaikka se on hyvin niin kuin uusi asia ja se on tullut tämmöisenä niin kuin tavallaan uutena toivona. Musta tuntuu, että siihen liittyy hirveän paljon semmoista odotusta, että se lisää
työpaikkoja, se lisää varallisuutta, se tuo vaurautta paikan päälle ja se täyttää jonkun semmoisen tyhjiön, joka on syntynyt jonkun teollisuuden lähdettyä pois. Joo, tämä mitä sä kuvaat on tosi todellista täällä, niin kuin näkyy, Kainuussa tällä hetkellä. Joo, ja se näkyy myös Forssassa, mikä on mun semmoinen nuoruuden paikka ja missä on tosi pitkään asunut. Niin siellä Forssassa on ihan samanlainen jotenkin se mentaliteetti, että siellä on sekä ne aineelliset ehdot täyttyy, mutta sitten myöskin siellä on se joku semmoinen niin kuin psykososiaalinen tyhjä tila ja odotus ja toive, että ne datakeskukset toisi jotakin, mitä ollaan menetetty. Joo. Ja mä jotenkin itse suhtaudun asiaan hyvin ristiriitaisesti tällä hetkellä sen takia, että on olemassa sen tyyppistä tiedon tarvetta, johon nämä datakeskukset nyt on se vastaus, että tarvitaan laskentatehoa vaikkapa just jonkun ympäristömuutosten tai tämmöisen datan keruuseen ja analysointiin. Mutta sitten on paljon myöskin sellaista, niin kuin nämä sun mainitsemat esimerkit, että sit niiden kohtalla ehkä miettii, että tarvitaanko tämän tyyppistä toimintaa, tarvitaanko tämän tyyppistä vaurastumista, onko tämä nyt niin kuin se suunta, mihin halutaan mennä. Ja täällä se sitten kytkeytyy myös hyvin voimakkaasti sitten niin kuin tuulivoimahankkeisiin, että sitten näistä muodostuu niin kuin aika suuri maankäytön asia. Ja täällä tuntuu, että täällä niin kuin paikallisesti tähän on suhtauduttu sekä mediassa että niin kuin poliitikkojen taholta niin kuin hyvin kritiikittömästi, aika silleen jopa hurmoksellisesti tähän niin sanottuun Kajaanin datakeskusbuumiin. Tämän XTX Marketsin lisäksi niin Google on suunnittelemassa tuonne Kajaanin Otanmäkeen reilulle 400 hehtaarin maa-alueelle mahdollisesti 8 palvelinkeskusta, mutta se prosessi on kesken. Ja tammikuussa viime vuonna 2024 niin uutisoitiin siitä, miten paikalliset päättäjät visioivat, että tulevaisuudessa Kajaanissa voisi kasvattaa mangoja, kun saadaan tämä datakeskusten hukkalämpö talteen. Ja sitten vaan se oma ajatus on se, että kun ajatellaan tämä ekokriisiä ja ekologista jälleenrakennusta, niin eihän me tätä hommaa niin kuin kajaanilaisilla mangoilla ratkaista. Ei välttämättä. Mutta tämä on se ilmapiiri ja se niin kuin keskustelu, missä pisteessä ollaan. Niin siksikin oli tosi arvokasta, että vaikka täällä kurssilla käytiin siellä työmaan laidalla ja olit jakamassa sun näkökulmaa aiheeseen. No kajaanilaisista mangoista mennään sujuvasti ihan vielä viimeiseen kysymykseen, joka liittyy tähän maakuntaan, Kainuuseen. Sinäkin asut täällä osan vuotta, kyllä, eikö näin? Kyllä. Miten sä koet Kainuun? Minkälainen paikka tämä sinulle on? Mä en tunne Kainuuta vielä kauhean hyvin. Mä oon tehnyt tänne satunnaisia vierailuja aikaisemmin elämässä ja nyt tosiaan sitten tästä kevät-talvesta 25 on ollut täällä enemmän ja mulle ehkä Kainuu on tällä hetkellä semmoinen niin kuin rauhan ja sellaisen niin kuin tilan paikka ja myöskin jonkunnäköisen etäisyyden ja pysähtymisen ja asioiden vähän etäämmältä arvioimisen paikka. Sitten liittyy tietysti ihan niin kuin fyysisesti siihen, että kun asustaa pienellä paikkakunnalla ja sieltä käsin lueskelee jotakin työsähköposteja, jotka liittyy johonkin isoihin etelän kaupunkeihin tai tämmöisiin johonkin kansainvälisiin kuvioihin, niin siellä jotenkin se oma pimentyvä pihapiiri on se, mistä käsin mä katson sinne kauemmas kuviteltuun ruuhkaisempaan Suomeen tai johonkin muuhun alueeseen, mutta että on ollut hirveän kiinnostavaa tutustua esimerkiksi just tähän tervaperintöön, joka tällä seudulla on ja ehkä niin kuin nähdä myöskin se semmoinen kulttuurinen voima ja vimma ja energia, joka täällä on.
joka on tosi upea. Ja sitten taas toisaalta ne puheet niistä mangoista, jotka mulle näyttäytyy semmoisena niin kuin tarpeena nähdä jotain positiivista ja makeaa ja hyvää siellä tulevaisuudessa. Että jos ne sitten on ne mangot, niin mä ajattelen itse, että niihin mangoihin, niiden mangojen takana on ehkä jotain muutakin mahdollista hyvää. Että ei tarvitsisi olla vaan niitä, mutta että kyllä tästä on tullut vähän semmoinen uudenlainen maailmannapa, josta käsi voi sitten katsoa sitä ilmastonmuutosta tai sitä kaikkea geopoliittista ja kaikkea, mitä tapahtuu. Että Kainuun teillähän ne kaikki asiat näkyy. Kainuun teillä ne kaikki asiat näkyy, vaikka Oulu 2026 sanookin, että täällä Kainuussa Oulun liepeillä niin olemme Euroopan laidalla, mutta samaan aikaan ollaan niin kuin energiamurroksen ytimessä. Ihan ehdottomasti. Ja se maiseman muutos on hyvin konkreettista ja kouriin tuntuvaa. On, kyllä. Hei, me saadaan vielä jatkaa sinun kanssa näistä aiheista ensi vuonna 14.2. ystävänpäivänä 2026 järjestetään Kajaanin kaupunginteatterilla Taidetta ei tervaa -seminaari, joka on yleisölle avoin ja ilmainen tapahtuma ja Karoliina on siellä yhtenä luennoitsijana, niin tervetuloa kaikki silloin tänne ihan paikan päälle maailman napaan jatkamaan yhdessä pohdintaa ja tuntemista näiden isojen aiheiden äärellä. Seuraava Taidetta ei tervaa -podcast-jakso julkaistaan tammikuussa. Ja kiitos Karoliina, että olit avaamassa tämän podcastin mun kanssa. Oli tosi inspiroivaa ja kiinnostavaa keskustella sun kanssa. Kiitos, oli ilo.